Tervetuloa minun seurakseni. On ihana nähdä teidät täällä kanssani. Katsellaanpas, mitä meille kortit haluaisi kertoa. Timanttipakkaa voidaan lukea kuin pelikortit tai tarot merkityksessä. Myös kuvat, mitä näet, se on tarkoitettua. Makuasia. Mutta aloitetaan leijonilla. Tiputtakaa meille kortteja. Siellä nyt lähti. Oma voitto, toivon keijut on matkassa mukana. Raskaus tai uusi asia. Ja 2 tipahti. Ja sieltä lähti. Ja sieltä pettymykset tulisi kääntää voimavaraksi. Pettymykset voimaksi. Telepaattista yhteyttä ja tähdenlennon lailla tulee jokin asia. Ja nämä kortit yhdistyvät auringoksi. Telepaattinen yhteys ja nopeasti tuleva asia. Aurinkohan valaisee tietämättömyyden pimeyden. Täällä on masennusta. Masennusta on. Yläkerrasta annetaan sinulle johtavaa tietoutta. Ja perustukset sinulla ovat kunnossa. Perustukset. Täällä on vähän tämmöistä vaaran tunnetta. Onko tämä tunne vai todellinen vaara? Täällä voi tuntua joku asia siltä, että joku asia pelottaa tai hirvittää. Täältä kuitenkin hypätään energian virtaan. Lähdetään tavallaan pois tällaisesta tilanteesta ja siitä tulee täydellinen voitto. Täydellinen. Hyvyys ja usko muuttaa esteitä. Täällä aletaan tutkimaan mahdollisuuksia. Vähän niin kuin kotipesästä kurkistellaan ulos. Usko hioo esteet kristalleiksi ja esteet poistuu, reittivalinta vaan voi muuttua. Ja nyt aletaan katselemaan timantteja. Mitä timantit haluavat kertoa? Täällä on yhdessä työskentelyä. Työskennellään yhdessä. Ja tumma maskuliini näkyy päällimmäisenä. Täällä on 3 asiaa tunteissa. Kolme asiaa tunteissa. Ja vähän on tämmönen hankala joku tilanne. Mikäs tilanne tämä on? Tämä tuo viivytyksiä. Hän voi olla ihminenkin. Onko hän hankala ihminen? Täällä nähdään asiat veitsen terävästi, kyllä. Poikavauvan kehto tai pois lähteminen. Tässä yhteydessä näen täällä linnun. Mitä se lintu sinulle kuvastaa? Toiselle tämä voi olla ihan oikeasti poikavauvan kehto tai lapsi. Samppanejuhlaa tästä tulee kuitenkin. Asiat järjestyvät. Täällä on tullut kyyneleitä jostakin riippuvuusasiasta. Mikä se riippuvuus tämä on?
Täällä näkyy. Täällä vähän niin kuin yritetään sinut syöstä tavallaan, tai sulla saattaa olla semmoinen tunne, että niin kuin sinut, tai semmoinen pelko, että sut tavallaan hylätään, tai sä menetät jonkun aseman jossakin, mutta tämä voi olla vain pelkoakin, mutta täällä on näitä riippuvuuksia ja yhdessä työskennellään. Täällä on tumma maskuliini. Tai sitten hänellä on jotain murheita. Hän voi silloin olla myös vaalea. Ja mieli on vain tumma silloin. Mutta täällä on teräväsanaisuutta ja ehkä tässä yhteydessä koen tämmöistä melankoliaa. Koen, että täällä ollaan melankolisia. Yhdessä työskennellään kuitenkin. Täällä on jotain surua. Surua läpikäydään. Mikäs tämä on? Ja se tuli tänne masennusriville. Kolme asiaa tunteissa. Ja vähän tämmönen hankala tilanne. Hankala asia. Feminiini, joka näkee asiat. Samppanjajuhlaa tästä kuitenkin seuraa ja todellinen menestys ja voitto. Täällä on voiton juhlaa. Ehkä nämä pelot ovat aiheettomia kuitenkin. Täällä oli pohjakorttina maljojen vitonen. Täällä tuijotetaan niitä asioita, jotka on mennyt pieleen. Vaikka on sylin täydeltä ihania asioita. Sylin täydeltä ihania asioita ja rakkauttakin on. Katsokaa. Täällä on iso rakkaus ja paljon onnea ja iloa. Katsotaanpas näistä korteista, mitä täällä olisi asiaa. Mitä täällä on? Täällä on aivan ihana kortti tuli. Täällä on pariskunta ja onnistumista. Onnellinen ihana pariskunta. Ja katsokaa, kaikki järjestyy kauniilla tavalla. Ole huolehti. Katsotaan vielä yksi. Healing. Paraneminen. Täällä annetaan yläkerrasta sinulle voimaa ihan hirveästi. Ja seuraava olisi ollut matkustelu. Parannutaan ja asiat järjestyy kyllä. Täällä jokin vanha vaihe kuolee tai poistuu elämästä. Ja täällä on vähän tämmöistä poislähtemisen energiaa. Poislähtemisen energiaa. Vanha ikävä asia jätetään taakse. Ja täällä on jotain, tai halutaan pitää itsellä jotain. Jotain halutaan pitää itsellä. Kuka haluaa pitää itsellä asioita? Onko se materiaa vai asioita? Täällä on taas tämä surun kortti. Että vähän niin kuin halutaan tavallaan ehkä viedä paikkaa tai jotain, tai pelko siitä, että menettää jonkun paikan, mutta siitä tunteesta pitäisi päästä pois. Ja tällä lähdetäänkin pois siitä tunteesta. Kaikki järjestyy kyllä ihan varmasti, ihan justiin sen korkeimman parhaan mukaan. Luota siihen, että elämä järjestää itse itseään. Joo, mutta minulla täytyy lähteä jatkamaan. Tehdään niitä hyviä ratkaisuja elämässä. Ja kiitos valtavan paljon, kun katsot videomme. Ja seuraamaan pääset painamalla seurauspainiketta. Sieltä.
Ja viettäkää oikein ihana päivä. Vielä laitan kortit, mitkä tipahti pöydälle. Moi moi! Saat kutsun. Mikään ei sinua satuta. Kutsu tulee ehkä menneisyydestä. Täällä on erotetut ja arkuutta. Taloudellista turvaa tai kodin turvaa tulee myös ja vauhdikasta feminiinienergiaa. Täällä on myös tämmöistä välittäjäenergiaa. Täällä valaistutaan, kun meditoidaan. Ja sitoutuminen johonkin asiaan, usko muuttaa esteitä ja muutto tulee tai iso muutos. Kiitoksia sinulle, kun katsoit videomme ja muista, että sinä olet oman elämäsi pääkirjailija.